Kun haluat kuunnella hyvälaatuista ääntä, harmittaako sinuakin suuret ja epäkäytännölliset vahvistimet? Asus soikoon! Nyt lähtee! Ei hätää, sillä tähänkin löytyy ratkaisu. Asuksella on Asus ROG Delta headsetti ja tämä on Quad DAC, eli tästä löytyy 4 kappaletta digitaalisesta analogiseen vahvistinta. Katsotaan nyt mistä oikein on, tai siis unboxauksen kerran mistä oikein on kyse. Ja rupeamme tietenkin heti alkuun hommiin. Ensitöikseen täältä löytyy pieni tervetulijaislappu. Se on Welcome to the Elite Republic of Gamers Community. Sen jälkeen täältä tulee kuulokkeet. Johto on jossain alla. Sieltä löytyy itse kuulokkeet, joihin palaamme taas hetkisen kuluttua. Ja paketista löytyy kaapeli, mikä on Type A uros ja Type C naaras. Kangasvaihto, kuuloke, siis pehmuste. Mikrofoni. Toinen kangaskuuloke, mutta on ihan hyvä, että niitä on 2. Silikaa. Sitten nyt löytyy tämä tuttu ja turvallinen VIP Member Warranty Notice sekä tietenkin Quick Start Guide. Siinä oli tämän pikkulaatikon sisältö. Ja itse asiassa koko tämän paketin sisältö. Sinä feilasit. Siinä ovat nyt sitten tämä Delta-kuulokkeet meidän nenämme edessä ja ensitöiksemme katsomme näiden ulkonäköä. Kuulokkeiden väri on tällainen harmaa ja täältä löytyy sitten tämä reunus on tällaista hieman kumimaisen oloista mattamustaa materiaalia. Vasemmasta, onko tämä vasen? Kyllä. Vasemmasta kuulokkeesta löytyy äänenvoimakkuuden säätö ja ja LEDien off ja on, eli siis päällä ja pois kytkentä nappi. Sitten oli tämä mikrofoni, mikä on erikseen irrotettavissa ja kytkettävissä paikalleen, eli se laitetaan tuosta tuonne noin. Ja tämä on tällainen suhteellisen jäykkää materiaalinen, että pysyy hyvin siinä kohdassa, mihin se on asetettu. Kupit ovat kohtalaisen isot, eli tänne mahtuu mahtuu koko pää tänne kuppiin sisään. Mahtuu siis nämä korvat suhteellisen kivasti tänne kuppiin sisälle. Tästähän löytyy valmiiksi kiinnitettynä tämä, koska nämä ovat langalliset kuulokkeet, niin täältä löytyy Type C-johto, eli nämä saa nyt sitten niin sanottuun nykyaikaiseen USB-liittimen suoraan kiinni, ja sieltähän tuli mukana sitten tämä Type C:stä USB:hen, eli saadaan kuitenkin liitettyä sinne tavallisenkin USB-porttiin. Sieltä löytyy PC:tä, Mackiä, PlayStation 4, uudet matkapuhelimet, älypuhelimet, missä löytyy tämä Type C-liitin. Ja Nintendo Switch itse asiassa myös on yksi tällainen Type C-laite. Ulkonäkö on suhteellisen hillitty ja tämmöinen tukevan oloinen headsetti on kyseessä. Täältä kuulokkeen ulkopinnasta löytyy tuo Asuksen Republic of Gamers logo molemmista kuulokkeista ja tässä ulkopuolella kiertää sitten tuo LED, RGB-LED. Tällä hetkellä nämä valmiiksi tässä kiinni olevat pehmusteet ovat nämä nahkapehmusteet ja tosiaan siinä paketin mukanahan tuli sitten nuo kangasversiot. Ja täällä löytyy sitten tämmöinen nahkainen myös tekonahkainen tämä pääpanta. Tästä tekonahkapannasta löytyy sitten myös tuollainen painettu Republic of Gamers teksti. Ja se mikä näistä nyt sitten tekee erikoisen näistä kuulokkeista, niin näistähän tosiaan löytyy 4 kappaletta noita digitaalisesta analogiseen, eli DAC-vahvistimia. Ja ne ovat sidottu sitten, täältä löytyy ESS9218 DAC, ja tämä pitää sisällään sitten nämä 4 kappaletta ESS9018 DACkeja. Ja näiden 4 DACin ansiosta sitten pystytään tuottamaan erittäin kirkasta ja hyvälaatuista ääntä. Kuten tuossa aikaisemmin jo mainostinkin näitä sivussa olevia
ROG-logoa ja tätä ympärystä, niin nyt kytkemme tämän täältä kiinni tietokoneeseen. Näin. Ja siitä saamme oikein nätit valot loistamaan siihen kuulokkeisiin. Eli täällä kiertää koko kuulokkeen tämä valo ja sitten on tuo logo tuossa. Ja nämä sitten täältä löytyy tämä Asuksen AuraSync-sovellus, jonka avulla saamme vaihdettua sitä väriä sieltä melko näppärästi. Ja tähän sitten tässä on tällä hetkellä tämä staattinen väri käytössä. Voimme laittaa sen breathing, eli tämmöinen hengittävä. Noin, niin se sykähtelee siinä nyt sitten tällaisen pulssin elkein. Täältä löytyy myös tämä Color Cycle, mikä kierrättää sitten kaikkia eri värejä, mitä tästä löytyy. Sitten on Strobo, joka siis on välkkynää. Löytyy vielä Rainbow, mikä sitten kiertää tässä tätä kuuloketta ympäri nämä kaikki sateenkaaren värit. Sitten on tämä musiikin tahdissa vilkkuva, joka reagoi sitten erilaiseen musiikkiin ja vilkahtelee sen mukaan. Sellaiset kuulokkeet olivat nyt sitten Asus ROG Delta kuulokkeet. Se on ensi kertaan, eli moro!